piti olla. Ei oo ihan sama. Tähän. Ajan. Voi jättä. Ja tähän näin 7 on kirjattu yksi hylkäys erässä 1, radalle 4, SV7.6, yhden käden tai käden päällekkäin, tai eri aikainen kosketus seinään, käännöksessä 75. kohdalla. Seuraavaksi sitten erä 5, rata 1, Sakaali Sprun, Oulun uinti, rata 2, Vilma Kiviniemi, Oulun uinti, rata 3, Amanda Riuttanen, Oulun uinti, rata 4, Irma Salonen, Oulun uinti, rata 5, Lotta Patonen, rata 6, Katarina Koivuranta, Kempele Pyrintö, rata 7, Inka Hämäläinen, Joensuun Voimaseura, rata 8, Mikael Laaksola, Swimming Club.